Moikka! Mun nimi on Johanna Savolainen ja mä toimin liikenneturvallisuusasiantuntijana Keski-Suomen ELY-keskuksessa. Mun työtehtäviin kuuluu tämä huoli siitä, että liikenneturvallisuusasiat otetaan huomioon. Mä vastaan Keski-Suomen liikenneturvallisuusyhteistyöstä, tarkastan liikenteenohjaussuunnitelmia ja teen muun muassa nopeusrajoituspäätöksiä. Parasta mun työssä on työn monipuolisuus ja mielekkyys ja sitten se, että mä saan olla kehittämässä tieympäristön liikenneturvallisuutta. Mä tykkään työskennellä ELYllä, koska täällä on tosi mukava ja osaava työyhteisö ja tosi rento työilmapiiri.